Moro moro, metsä Jarkka. Mä ajattelin tehdä tällaisen nopean videon. Elikkä huomenna perjantaina, mikä päivä huomenna on, onko huomenna 9. päivä vai mikä päivä? Eli huomenna 11. päivä perjantai, niin lähden Kuopioon. Joo, Kuopioon. Sinne emme autolla, vaan menen junalla ja me tuhun autolla. Joo, käyn ostaa sen varaosa Samaran. Huomenna, että ajattelin vaan tätä pikku ilmoitusvideon, että huomenna tulee kyllä video siitä, kun mä käyn ostaa sen. Tai mä ainakin yritän kuvata, että tarkoitus olisi kyllä kuvata siitä ihan niinku video silleesti. Ja joo, tota noin. Niin. Mitä vittu on piti sanoa? On, että pitähti joku auto ihan keskelle. No nyt se lähetään, mitä vittu? Joo, Kuopio. Niin, että jos joku näkee mut, niin tulkaa vaan moikkaamaan. Tulkaa vaan moikkaa, jos saatutte näkee mut jossain Kuopiossa. Et en tiedä. En tiedä, jos olette vaikka randomisti ole just Kuopiossa joskus 12 jälkeen, kun mä oon siellä perillä suunnilleen. Silleesti. Ja kattokaa. Nyt on vitu hieno taideteos. Toi on vähän inside-läppää, ei kaikki orhan tajua sitä. Joo. Ei mulla tässä muuta. Moro moro.